Eli kuka sä oot ja mitä sä täällä edustat? Mä olen Taina Kynäsniemi ja mä edustan Satakunnan työ- ja elinkeinotoimistoa ja tuun tuolta Porin toimipaikasta. Voiko sä kuvella tätä palvelua muutamalla sanalla? Eli Satakunnan TE-toimisto on entinen työkkäri, eli meidän tärkein tehtävä on tietenkin edistää työn välitystä, ihan näin lyhyesti sanottuna. Eli meillä on erilaisia palveluita työllistymisen edistämiseksi, koulutuksen suunnitteluksi, kaiken näköisiä järjestetään erilaisia rekrytointitapahtumia, eli TE-palvelut on niin kuin käytännössä se, mikä kattaa nämä kaikki meidän palvelut. Mitä tämmöinen Open Sump-tapahtuma tarjoaa tämmöiselle palvelulle? No itse asiassa me ollaan täällä sen takia niin kuin liikkeellä, eli meillä on tullut nyt vahvasti mukaan myös tämä sosiaalinen media, koska TE-toimistonkin täytyy olla siellä, missä suuri osa on tällä hetkellä myös meidän asiakkaita ja puhutaan erityisesti tietenkin nuoremmasta väestä. Ja meillä on oma Työkkärin tytti, tämmöinen Facebook-sivusto, eli virtuaaliasiantuntija. Sitä me tuodaan täällä niin kuin esille ja pyritään saamaan lisää tykkäjiä. Sitten meillä on lisäksi siirtynyt tämmöinen kuin Kesätyöt Satakunnassa sivusto, jonka kautta sitten työnantajat rupeaa niitä kesätyöpaikkoja laittelee myös hakuun, eli muun muassa tämmöistä. Ja toki kerrotaan yleisesti meidän monipuolisista verkkopalveluista työllistymisen edistämiseksi. Jes, kiitos, se oli siinä. Okay.